niin jotenkin ihan eksyksiin tästä kaikesta. Pyörii vaan tää. Tää on niinku oikeeta enduro. Suomen johtava MTB-media on Mäntsälässä. Jurvala Challenge. Ketä täällä on paikalla? Elias. Mikä sun IG-nikki on? Mä haluatko kertoa sen? Joo, Hamal Elias IG. Isäntä Hannu. Paikallisia. Mäkin on tää. Veikka Korde. IG-nikki. Korde alaviiva Veikka. Mistä sä oot kotosi? Lohjalta. Kova. Giro Rock mä sinne. Moi. Valtteri. Joo. Mikä on IG? Onks sulla IG? On. Nikkanen Valtteri. Mistä sä oot kotosi? Nummela. Kova. Me tsemppi. Tsemppi. Mestari. Joonas Purtala. Instagramissa löytyy joonas.purtala. Ja pitätiin Finlandia Lohjalta. Kova. Mikko Martikainen ja Instagramista löytää Mikko Martikainen kaikki yhteen ja pienellä. Paikallinen. Täällä Mäntsälästä kotosi. Mitä me tehdään nyt? Haasteet? Jotain, mitä keksitään. Kaikkea hullua. Koko ajan jotain vaan reikä pääsempää hukkiin. Joo. Mä tämmösiä taju. Antaa pojan näyttää. Niin. Siis hetkinen. Voitko Veikka kertoa, mitä tässä tapahtuu? Vedetään. Elias tulee tästä. Se hyppää tästä ja tonne kaukaisen ländiin. Onks tää niinku bermi? Se on bermi. Oikeesti tää ländi on vissiin tossa. Joo. Se vetää tonne kauas. Tehdään niinku vähän tolleen. Joo. Sitten kun hyppäät suoraan. Wow! Hieno! Nyt oli hyvä vauhti. Meni ihan tuolta kulmasta tuohon toiseen hyppään. Mut pitääkö se vetää tästä ihan tästä vierestä? Joo. Tästä joo. Oliko se hyväksytty suoritus? Kyllä, kiristyy. Ajat sä Mikko tuo? Tän. Ton. Minkä? Siis ton äskeisen. Ton. Tämän. En. Et aja. En mä tiedä. Tapa. Oi! Enemmän kuin auki. Ajat sä tuo? Ei ollut yhtä. Ton. Ton. Ton step upin. Ehkä. Ai niin, katso vaan, että käyttää kokemuksia eka. TripAdvisor. Tää kyllä nättiä säätää kaikki käsi. Tarkennus, zoomaus, valotus. Ai Veikka, nyt lapio käteen. Mitä sä teet? Mä en tiedä, mitä sattuu. Tässä tehdään nyt, miten se oli ikäihmiselle, invaluiska. Invaluiska ja rullatuoli kanssa. Mut siis jätkät hajotoi jo. Niin, eikä... Nyt on silleen, että kaiken tämän jälkeen on se, että en vedä. Testi. En mä kyllä jaksa. Wow, korkeeta!
Tässä oli tavallaan pointti. Mä ajattelin, että asetetaan aina joku haaste ja katsotaan, että kuka uskaltaa ajaa. Mutta aika tota... Ei me uskalleta ajaa yhtään näistä. Aika mielivaltaista meininkiä. Yritetään saada jotain tolkkua ja järjestys tähän meininkiin, niin otetaan linkkukisa. Kisa. Olisiko YouTube-raadin perusteella? Niin joo. Joo, voittaja. Kyllä, YouTube. YouTube-raati. Äänestetään. Kuka voittaa? Veikka. Veikka. Yeah! Iso! Elias. Elias. Mikko. Wow. Wow. Yeah. Boy. Wow. Yeah boy. Yeah. Wow. Yeah boy. Jääskeläinen. Yeah. Oi. Yep. Tässä on ongelma se, että kun tätä ei saa ihan suoraan, tää ei ole niinku eri suuntiin linkuttaville tasapuolinen. Pari koko isompi runko kuin muille. Mahoin. Nyt lähtee. Yes. Homma paketti. Aika kiva. Huhhuh. Toinen kerran oli tälleen tässä. Ei oo väliä. Mäkin tulin tuon ukkohallas, mä vedin one-handerin siihen maalihyppyyn, niin yhdellä kädellä jotenkin maali. Oh, kuuluu asia. Niin. Se on sitä enduroa. Kyllä, no nimenomaan enduroa. No, äänestäkää sinne kommenttikenttään. Ei tää homma pysy kasas nyt yhtään. Ei todella. Tosi nätisti jo. Jurvala Challenge. Nyt me otetaan E-pätkä, eli enduropätkä. Laitetaan noin telamiinat maahan. Otetaan kisa. Tässä on kuulemma Strava-ennätys on 49 sekuntia. Tänäänhän se rikotaan, mutta otetaan ihan viralliset ajat tuolla telamiinalla. Katsotaan vielä track preview tuolla GoProlla. Sori, jos tärisee vähän. Voisi oikeastaan, Suomen johtava MTB-mediahan ei voi olla tappio tuottava yritys, niin voisi keksiä jonkun kampanjan tai sit hoitaa jonkun sponsorin. Kunnon chest mountti, kunnon kamera ja systeemit. Näyttää siltä, että jengi himmailee. Mä menen täysin jo. Ja mä saan silti kiinni. Tänään voi ottaa vielä loppuleivät. Maali tänne jonnekin. Tältä pois. SC-ministeri tulee. Onks sun pieni vaihde? Ei tee edes tiukkaa, mä joudun jo vähän rykiin. Voi saakeli. Nyt jos mä lähden ruopiin, niin se johtuu
täysin siitä, että tuolla edes on toi täysjoustopyörä. Ei. Tästä testaa uudestaan. Miko. Ainoa kenellä on kaksi eturatasta. Yeah boy. Yläpeltimestari. Täällä on Mintis. Miltä tavalla Mintis? Kaikki valmis. Mitä siellä mitä tässä nyt pitäisi niinku sit tehdä? Häh? Mä tarviin sen kännykän. Eikö se kännykkä on täällä alhaalla? Ani, onko se maalin luona? Oh. No resetoi se kännykä. Joo. Okei, no mä heilautan tästä, siinä pitäis lähteä aika juokseen. Ei lähe. Kun mä en oikein tiedä, niin miten tää on kohdistaminen? No mä en tiedä. Okei, nyt. Se ei oo Mintis. Joo, eikun nyt tos on vihreä. Sit se vihreä heti katoo. Sitten. Miten tää Samsung, tää on ärsyttävä tää puhelin. Reset. Jos mä lähden täältä niinku reitillä periaatteessa. Joo. Halo? Mitä tää Select a device? Et sä osaa käyttää Androidia. Mä en osaa käyttää tätä applikaatioa. Tästä piti varmaan niinku etsiä tää laite. Mä en muista mikä, mut... Kokeile nyt. Siis nythän täällä juoksee ihan viit... Joo. No pysäytä kaikkia. Resetäis. Mitä tää tekee? Mä en tiedä. Pyyhkäsen nyt vaan sitä. Mä pyyhkäsen. Toi niinku piippaa ja sitä aika... Ajan pitäisi juosta niin kauan kuin se joku tulee maahan. Joo. No niin, sit koita uudestaan. Laita toinen vielä. Niin nyt pitäisi olla toinen. Niin, mut vielä niinku matkalle toinen. Joo, eli alimmas tulee se eka ja joo. Kyllä tuo niinku näyttäis toimiva. Joo. Siinä on portti. Toimii. Hyvä. Jes, painaa vaan. Hankala mutka. Aikaa jo ajettu. Yritetty ajaa ainakin. Mitä se näyttää? Tuo 7 aikaa, pitääks olla huolissaan? YKK4578. Onko niistä joku tosi poikkeava? Ei. Niin, ootko varmaan, että niitä on 7? Joo, joo. Mut näyttääks se laske irti? Miksi se vetää ton? Onkohan se silleen, että se ei näytä enempää noit? Voi hyvinkin olla. En mä tiedä. Sit unohdetaan aikaa. Niin. Siis se sun aika oli niinku se aika tasan minuutti. Joo. Se on kova. Ja sit lähden, jos Eliaksen aika on todennäköisesti pois sieltä. Miks? Eka. No kun tässä on mun jälkeen 2 aikaa. Eli fatbikea sit samoin. Joo. Täällä on niinku 1.04.9. Mä en tiedä miksi täällä ei oo sitä ekaa. Perinteisesti ajautos meni taas joku mönkää. Mä en tiedä, onko toi sillä lailla, kun meitä oli nyt 8 kuskia, että toi laite ei tallenna niitä aikoja tarpeeksi. Mutta ei oteta aikaa jo uusiksi, vaan laitetaan ikäjärjestyksessä suoraan Murkulaan merelle. Saatiin lisää toimitsijoita kilpailuun. Saadaan niinku varmemmaksi tää ajaa. Tässä ei oo siimaa. Mä en ainakaan näe siimaa missään. Niin tää on radan vaikein kohta. Sä ratkasit sen. Pidetään tää. Mut ei, tää ei tuu videolle, koska noin
No just tuolla alhaalla, jätkä pääsee kävelemään tuon polun vielä. Täysi! Tää tuo yläpellin tunkkaamisen jälkeen vähän koittaa, että hengitys tasaantuisi. Kisaveto. Huhhuh. Tässä on heti jotain märkää ja sit tuolla juuri aika paljon. Mä en tiedä, pitäisikö toi ohittaa toi. Aika paljon mietittävää. Sit mennään. Hyvää! Pousi pois! Ja sit vaan! Myrsky, myrsky! Pui, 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 pui! Mie sanon Mikalle, että estimate time puoli tuntia. Joo. 1.06.6. Menee paremmin. 1.06.6.1. Tyhyssähän ratkes 600 tämä. Meillä on täällä lista valmiina. No, lähdetään tota. No niin. Lähdetäänkö voittajasta liikkeelle? Ei, kun lähdetään sieltä. Aha. Johanna Salo. Täällä. Lähdetään sieltä. Valtteri. Päivän nyt sanoit päivän 8:nneksi nopein. Joo. Päivän 8:nneksi nopein tänään tiukalla. No niin, ei. Enskä radalla. Valtteri. 1.17.48. Jonkun pitää hävitä. Et sä hävinnyt, sä olit 8:nneksi nopein. Plus sulla meni se 8 sekuntia tuohon lopun keulimiseen. Eikö se tyyli? Päivä 7:nneksi nopein, tiukalla, haastavalla radalla. Miko! 1.07.42. Sitten tuleekin tajuukkaa ehkä. Katsotaan, saanko laskee. Päivän 6:nneksi nopein. Hyvä, Hannu! Hannu, 1.06.6.6.1. Täysjääkkäsarjan voittaja. Joo. Kyllä niin, joo. Hieman kulahtaneella pätillä joo. 5:nneksi nopein. Elias. Ei sori. Täällä on laskettu niin. Me katsottiin ne jo. Katsotteko te? Joo. Eikö mä ollut ei. Veikka, sä olit tota. Eikö sori? Just oikein. Se oikein. 1.05.90. Hyvä Veikka. Hyvä Veikka.
Ja sitten, oliko se viidennes nopein? Joo. Elias, 105-25. Hyvä. Elias. Samuli. Mones. Neljäs. Fronssi. Ei, Fronssi. Nyt podium sijaan. Joo, kyllä. Hyvä. Jäykälä. Hyvä. Toinen. Jonas. 12-13. Ja voittaja, vaikka kauheat pannut veti viimeiseen mutkaan. Jääskeläinen. 101-39. Hyvä. Tiukkaa veto. Ja näin. Jurvala Challenge. Jurvala Challenge paketissa.